Tumela uravalmennusryhmä järjesti hyvän mielen tempauksen Hämeenlinnan torilla kesäkuussa 2015. Uskalla toteuttaa itseäsi rohkeasti. Kirjoitat vähän siihen. No niin. Kiitos! Kiitos! Nyt se on pois, kato. Noin. Ja nyt kun sä poksautat sen, tossa on noin. Sä voit mä voin pitää kiinni. Joo. Ja nyt kun poksautat sen. Noin, ja rahahuolet ehkä häviää jossain vaiheessa. Joo, kiitos. Kiitos. Pois. Kato tälle. Mulla on oikein iso muistelma. No niin, katsotaan vielä lähtistä parin päivän aikana vaikka. Onko se boksauttaa vai boksauttaa? No niin, loistavaa. No niin, mustava lähtee. Nyt, noin, hienosti. Kiitos paljon. Todella. No niin, mukavaa päivää todella. Noin, että mä vastasin. Ja ihan ite. Ja ihan ite. Kiitos vielä. Ja miten mä aina hukkaan tos minkkinä? Liian vähän rahaa. Kuinka monta liian vähän rahaa? Ei varmaan kolme. Haluatko sä puhkaas tässä? Mä voin puhkaas. No niin, puhkaas säkin sieltä. No niin, nyt mennään pois.